Seppo eka voitto tuli, kerran vähän matsista. No, aika kova semmoinen tasoinen matsi oli, että tuto tuli hyvin ja muutenkin ihan hyvä tunnelma oli hallissa, niin mikä se on? Ihan sellainen hyvä tommonen vääntö ja nyt saatiin tuo eka voitto, niin mikä se parempi? Niin, just se ensimmäinen voitto, mitä se tälle ryhmälle merkkaa. No on se, kun tuossa on ollut nyt 4 peliä ja vähän ollut, niin kuin peli on ollut hanskassa, mutta se tulos ei ole seurannut, niin nyt se on hyvä, että se nyt lähti, niin mikä se parempaa? Merkkaa tosi paljon, että ollut tiukkoja pelejä tuossa aiemmin ja ei olla saatu sitä voittoa, niin nyt oli hieno tämmöisen taistelun jälkeen saada se ensimmäinen. Oliko se taistelu tänään se juttu? Kyllä se oli, että aika paljon jouduttiin syömään AV-tä tuossa viimeisessä erässä, mutta hienosti AV-jätkät hoisi, niin lähdettiin voitolla tästä. No mun mielestä tehtiin hommia, että se on ollut meidän niinku koko ajan se teema, että tehdään niinku hommia ja sitä me tehtiin duuttiin tänään ja sitten ne maalit tuli siinä mukana ja sitten se puolustuspelikin, niin se oli hyvä. Kerro vähän maalista, 3-2 ja lopulta voittomaaliksi. 3-1 maali, mutta ei voittomaaliksi. Joo, että siinä Kala antoi aika hieno syötö ja pääsin läpi. Ja käytin tuota bravuurikikkaa, en tiedä oliko hyvä tässä vaiheessa kautta vielä näyttää, mutta nyt meni. Nähtiinkö oikein, että onko sä hakisut kiekko? En tiedä, en ainakaan saanut vielä, mutta eiköhän se ole hakenut. Sä hait Sepille kiekon maalin jälkeen, niin mikä juttu tässä on taustassa? Joo, Sepi on tämmöinen klassinen sentteri, joka ei tee aina ihan hirveästi maaleja, niin mä hain sillä aina kiekon talteen, kun se tekee maalia. Ja se tapahtuu semmoisen yhden käden sormien verran, että 5-6 per kausi, niin ei kuitenkaan kiekot sitten hallejasta lopu. Et ilmeisesti treeneissä käy hirveästi uponnut. No ei ole hirveästi. Kiva, että nyt osu. Kohti huomista, millä fiiliksi on hallitseva mestis mestari vastassa? Joo, huomio on varmaan sarjan yksi kovimmista jengeistä vastassa. Lataudutaan tässä nyt 10-12 tuntia, laitetaan kamat niskaan ja lähdetään taas taistelemaan. Yes, kiitos. Kiitos.